No niin, tervetuloa vielä viimeiset osallistujat. Kiva, kun pääsitte mukaan tänne Kukunorin ja Pellervon taloustutkimuksen järjestämään strategisen johtamisen työpajaan järjestöille. Minun nimeni on Markus Vähälä ja toimin Kukunorissa Propellipäät-hankkeen hankepäällikkönä. Propellipäät edistää järjestöjen toimintakulttuurin muutosta kokeiluun ja tiedolla johtamisen kautta. Järjestämme erilaisia tapahtumia ja koulutuksia ja monesta järjestöstä tuli tarve strategisen johtamisen työpajan järjestämiseen ja tämä on järjestyksessään toinen työpaja. Ensimmäinen järjestettiin 8.4. jo aikaisemmin, joten tervetuloa kaikki vanhat ja uudet osallistujat tänne työpajaan. Eli kuten tuolla chatissa lukee, niin pyytäisin, että käytte siellä esittäytymässä laittamassa oman nimenne, organisaationne ja muutamalla omalla sanallanne siitä, että mikä sai teidät tänään tulemaan mukaan. Ja pyytäisin, että käytte vaihtamassa oman nimenne myös koko nimeksi, että tiedän sieltä, että sitten kuka henkilö on kyseessä, joka puheenvuoroa pyytää. Pitäkää mikrofoninne äänettömällä, kun ette käytä puheenvuoroa. Ja pyytäkää puheenvuoroa painamalla Participants-nappia, joka löytyy tuolta alapalkista Zoomissa. Ja tämä työpaja nauhoitetaan. Olemme jo saaneet monta sähköpostia, jossa toivotaan, että pääsee mukaan nauttimaan tämän työpajan hedelmistä, niin tämä nauhoitetaan ja julkaistaan Kukunorin YouTube-kanavalla, kuten tämä 8.4. työpaja jo on siellä julkaistu. Kannattaa käydä siellä tutustumassa, jos ette ole sitä vielä nähnyt. Tuotamme tässä työpajassa myös materiaalia, joka julkaistaan mahdollisimman pian Kukunorin sosiaalisessa mediassa ja tämän työpajan Facebook tapahtuman yhteydessä. Ja Propellipäistä täällä on paikalla myös kollegani Milla Mäkinen ja Mika Helin fasilitoimassa tätä iltapäivän työpajaa. Ole hyvä, Milla. Tervehdys vaan kaikille myös mun puolesta täältä Helsingin Laajasalosta, jossa aurinko paistaa ja narsissit kukkii. Tänään ollaan tärkeän aiheen parissa. Mä oon täällä apufasilitoimassa, eli vähän ehkä auttamassa meidän digitaalisen välineen kanssa, jonka kanssa sitten tehdään vähän tämmöistä yhteisideointia yhdessä vaiheessa. Mä oon siis Milla ja muutosmuotoilupäällikkö Propellipään tiimistä Kukunorista. Hauska olla täällä tänään. Kiitos, Milla. Ja Mika, sinä olet tänään chat-vuorossa. Mitä chatissa tapahtuu tänään? Kiitos, Markus. Chatissa tietysti tapahtuu tänään. Siellä voi kysyä näistä sisällöistä ja näitä sitten ohjataan keskusteluun. Ja sitten jos on jonkinnäköisiä kysymyksiä tästä Zoomista, niin niitä voi koetetaan myös sitten selvittää chatin kautta. Eli mukava olla myös mukana täällä tänään ja täältä Helsingistä ollaan mukana. Kiitos, Mika. Ja sitten siihen ihan tärkeimpään, että miksi olemme täällä. Eli kysymyksessä on strateginen johtaminen järjestöissä. Haluamme yhdessä kehittää, haluamme jatkaa tätä strategisen johtamisen työskentelyä ja haluamme rakentaa yhteistyötä ja verkostoa, jotta tämä tulisi mahdolliseksi. Moni ihminen on sanonut, että ei välttämättä yksin eikä edes omassa organisaatiossakaan on haasteiden edessä mennä, varsinkin tällaisessa muuttuneessa koronatilanteessa, niin eteenpäin, niin lyödään niitä meidän viisaita päitä yhteen ja mietitään, mitä yhdessä voimme tehdä. Mitä tänään tapahtuu? Eli kuten viime kerralla
puhuimme, tänään työskentelemme yhdessä ja saamme nauttia toimitusjohtaja Iiro Jussilan Pellervon taloustutkimuksen alustuksesta. Iiro vähän summaa meille, mitä viime kerralla on tapahtunut ja mitä ilmoittautumisen yhteydessä on löytynyt. Ja varmaan kertoo meille vähän, missä vaiheessa Suomi on ja mihin ollaan menossa. Meillä on tänään hieman yksilötyöskentelyä, josta Milla sitten kertoo lisää, ja samaa digitaalista alustaa sitten hyödynnämme tuossa ryhmätyöskentelyssä myöhemmin. Ja lopuksi yhdessä mietimme ratkaisuja, minkä avulla mennään yhdessä kohti tulevaa, ja pohditaan sitä, että miten voimme näiden tietojen varassa sitten edetä. Viime kerralla muodostimme käyttämällä Mentimeter-sovellusta erilaisia kysymyksiä, mitkä järjestöä askarruttaa, minkälaiset asiat arjessa aiheuttavat haasteita. Ja Mika laittaa sinne chattiin nämä tulokset teille ladattavaksi, niin voitte sieltä chatin kautta ladata ne omalle koneelle, jos niistä olisi hyötyä siellä oman järjestön strategisen johtamisen työskentelyssä. Toinen kysymys oli, että miten toivoisit, että nämä haasteet ratkaistaan. Tänäänkin varmasti palataan tänne ratkaisuajatteluun, ja niistäkin on materiaalia teille kohta siellä luvassa. Ja minkälaista tukea toivat omaan tilanteeseesi, minkälainen tuki olisi teille hyvää. Eli millä tavalla voimme toisiamme tukea, jos tarvitsemme jotain asiantuntija-apua, niin minkälaista tämä olisi. Siinä pieni alustus tähän, mitä tänään tapahtuu ja miten me lähestymme näitä aiheita. Ja tässä vaiheessa annankin puheenvuoron professori Iiro Jussilalle Pellervon taloustutkimuksesta. Ja mitä Iiro siellä sinun analyysissä näkyy? Kiitos Markus. Tuossa pahoittelen heti kaikille, että täällä on vähän nettiyhteydessä probleemia. Tässä on parina viime päivänä ollut täällä, missä istun, ja toivottavasti se ei pahasti häiritse tätä työpajaa. Tuossa alusta jäi hieman kuulematta, mitä alustuksessa keskustelitte, mutta tosiaan niin ollaan tuossa aikaisemminkin tavattu ja keskusteltu näistä asioista yhteisesti, ja tässä niin edellisessä työpajassa nousi esiin asioita, jotka liittyy ennen kaikkea ihmisten johtamiseen ja erilaisten yksiköiden toimintojen ja yhteisöjen integrointiin. Myöskin tätä verkostokulmaa oli esillä, että millä tavalla saadaan eri järjestöt toimimaan yhdessä ja toteuttamaan yhteishankkeita tuloksellisesti. Yleisesti tämmöinen työhyvinvoinnin ja tavallaan toimintakulttuurin kehittäminen oli ihmisiä askarruttava asia, esihenkilötoiminta myöskin, ja sitten niin vähän enemmän tämmöistä niin kuin byrokratiapuolen asiaa, eli hallinnon roolia ja tehtäviä, erilaisia käytänteitä organisaatiossa, kuinka niitä luodaan, miten niitä voitaisiin käyttää, ja sitten säisen laskennan kysymyksiä, eli millä tavalla, jos vähän laajennetaan vielä, niin tämmöinen yleinen niin kuin mittaaminen ja seuranta voitaisiin toteuttaa yhdistyksessä. Ja nyt niin, hyvin samanlaisia asioita on ollut kyllä sitten esillä myöskin tässä tämän työpajan ennakkokyselyssä. Eli toiminnan tuloksellisuus, vaikuttavuuden osoittaminen, mittaaminen. Ja tässäkin nousi tämä yhteistyö esiin, millä tavalla eri toimijoiden, jotka yhdessä pyrkii tiettyjä tavoitteiden kohti, niin kuinka sen yhteistyön tuloksellisuutta voitaisiin osoittaa. Kestävä strategia, kuinka se luodaan, se tuntuu askarruttavan
työpajan osallistujia. Hyvänä ajatuksena tuolla aineistossa oli peräänkuuluttiin tämmöistä johtoajatusta, mikä puuttuu. Ja tämähän nyt on vaikka yksi tapa määrittää strategiaa, että se on tämmöinen johtoajatus siitä, että millä tavalla sitä toiminnan tarkoitusta toteutetaan. Suunnitelmallisuuden puuttuminen nähtiin haasteena. Ja tämähän tietysti lähtee sitten siitä, että jos ei ole strategiaa, niin tuskin sitten on hirveän hyvin myöskään minkään johtoajatuksen ympärille rakentuvia suunnitelmiakaan. No entä sitten, jos suunnitelmia on, millä tavalla niitä toimeenpannaan? Miten voidaan päästä tilanteesta, jossa no niin, kuinkahan pitkään olin pois? Semmoinen 30 sekuntia. Oliko Iiro sulla joku esitys, jonka haluat meidän kanssa jakaa? No, ajattelin tässä, että nyt on sellainen riski, kun on tämä verkkoyhteys niin heikko, että on parasta ehkä, että en jaa sitä esitystä, selvä, se vaan rasittaa lisää. Eli jos sallitte, että tällä tavalla toimitaan, niin ihan täältä tarinoin näitä keskeisiä ajatuksia, mitä täältä taustakyselystä ilman muuta. Voimme jakaa esiin vaikka tämän esityksen sitten jälkikäteen osa. Kyllä, just näin. Ja tosiaan tämä oli tärkeää tietoa meille, että vähän kuullaan ja nähdään, mitä ajattelette siinä vaiheessa, kun kysely liikenteessä orientoituessa tähän työpajaan, että minkälaiset ajatukset teitä askarruttaa, ja kohta sitten voidaan pohtia yhdessä sitä, mitkä on näitä tämän hetken polttavia kysymyksiä, mutta täältä niin varmasti kun tarkastellaan näitä asioita, mitkä tässä ennakkokyselyssä nousi esiin, niin ne on hyvää ajatusta tai ruokaa ajatuksille, ja kuulette vähän, että mitä ajatuksia teillä niin kuin koko porukalla on sitten ollut, ja muilla kenties siitä, mitä puutteita ja tarpeita tällä hetkellä on. Ja tosiaan niin 30 sekuntia pois, niin hankala sanoa, mistä kohtaa se meni, mutta tosiaan niin tämä toiminnan tuloksellisuus, sen mittaaminen, osoittaminen, kestävä strategia, sen luominen, suunnitelmien rakentaminen, suunnitelmien toimeenpano ja erityisesti sitten strategiasta eteenpäin, niin tiettyjen toimintojen kannalta, miten ne kytkeytyy tähän tekemiseen. Haasteeksi nähtiin se, että markkinoinnin, viestinnän, taloushallinnon osa-alueella on osaamispuutteita ja hankalaa rakentaa näitä toimintoja. Yleisesti tämmöiset toistuvat ja tehokkaat käytänteet, niitä kaivattaisiin. Sitten hyvin mielenkiintoinen, mun mielestä oivallinen tämän tyyppisessä toiminnassa, niin nosto oli täällä aineistossa tämmöinen niin kuin systemaattisuuden ja luovuuden ylläpito samaan aikaan. Tämä on hyvin tärkeä ulottuvuus tässä, että ihmiset tekee varmasti niin kuin sydämellä työtä, ja toisaalta sitten pitäisi kuitenkin olla sitä tiettyä rakennetta siinä, ja mikä saa aikaan sitten niin kuin sitä, että saadaan niitä erilaisia voimavaroja kohdistettua nimenomaan systemaattisesti johonkin tiettyyn tavoitteeseen. Ja tämä on varmasti asia, minkä kanssa painiskellaan myös sitten monella muulla sektorilla, aina kun ollaan luovien ihmisten kanssa tekemisissä. Ja sitten tietysti voimavarapuutteet, eli tämä tilanne on hyvin haastava. Tällä hetkellä puhutaan taloudellista voimavaroista, puhutaan ajankäyttömahdollisuuksista, ja sitten niin vähäiset keinot tilanteisiin, jossa tulee yllätyksiä, niin kuin nyt on tässä viime kuukausina koettu. Ja myöskin hyvin ajankohtaisena asiana, mutta selkeästi tämän aineiston perusteella myös tämän tämänhetkisen tilanteen ulkopuolelle kuuluvana asiana, ja varmasti tämän jälkeen sitten niin myöskin entistä vahvemmin niin tämä digiosaaminen. Eli miten sitten osataan hyödyntää erilaisia digitaalisia työkaluja ja tätä
etätyöskentelyä ja toisaalta kehittää etätyöskentelyä tässä ympäristössä, kun osalla porukkaa ei välttämättä ole sitä osaamista käyttää laitteita ja myöskään ei ehkä ole pääsyä näihin käsiksi näihin teknologioihin, mitä nyt tässä tälläkin hetkellä käytetään. Miten kehitetään pidemmällekin tulevaisuuteen 4 vuoden päähän ja mitkä tällä ajanjaksolla on isoja kysymyksiä. Edelleen puhuttiin tästä strategian luomisesta, eli moni siellä nosti esiin, että tulevan 4-vuotiskauden aikana niin olisi tarpeellista saada luotua hyvää vahva strategiaa ja seurannan mittareita myöskin tähän strategian ympärille ja sen tueksi. Riskienhallinnan kehittäminen, tämä tilanne on tietysti herättänyt monet siihen, että yllätyksiä voi tulla, millä tavalla pystytään selviytymään haasteellisissa tilanteissa ja voisiko tässä löytyä jotain yhteisiä työkaluja, yhteistä ketteryyttä ehkä niin kuin järjestökentässä. Uusien kohderyhmien tavoittaminen, sitä pyritään tekemään lähivuosina ja siihen tarvitaan työkaluja. Palveluiden virtaviivaistaminen käyttäjälähtöisesti on yksi kehittämisosa-alue. Yleisesti tämmöinen inhimillisten voimavarojen aktivointi, koko yhteisön aktivointi ja ihmisten johtamisen kehittäminen. Täällä esiin nousi muun muassa hallituksen ja kaikkien sellaisten, ketkä tässä nyt on jonkun järjestön piirissä sitten jossakin tehtävissä, niin kaikkien niin kuin osaamisen ja voimavarojen hyödyntäminen sitten tämän toiminnan edistämisessä mahdollisimman monipuolisesti ja vaikuttavasti. Organisaation rakenteiden kehittämisestä haaveilee monia ja tähän liittyen sitten myöskin niin yhdistyksen hallinnon ryhdistäminen oli yksi osa-alue, eli puhutaan sitten ihan yhdistyksen sääntöjen uudistamisesta tämän päivän tarpeisiin ja hallinnon järjestämisestä, hallitustyöskentelystä, puheenjohtajan roolista. Jatkuva uudistaminen, tätä tukeva kouluttaminen on yksi osa-alue. Joku mainitsi myös laatukäsikirjan päivittämisen. Nämä helposti kytkeytyy toisiinsa. Ja sitten tämä taloushaasteiden selättäminen löytämällä uusia rahoituskanavia ja erityisesti yksityistä rahaa lisäämällä. Eli tämä tilanne näyttäytyy ainakin joillekin teistä semmoisena, että perinteisillä tavoilla ei välttämättä enää pysty rahoittamaan toimintaa, vaan uusia kanavia pitää löytää ja siellä erityisesti yksityinen raha on sitten keskeisessä roolissa. Tässä oli näitä taustoja tähän työpajaan ja toivottavasti herätti teillä ajatuksia. Nyt sitten niin Markuksen ja kumppanien johdolla mennään eteenpäin. Suuret kiitokset, Iiro. Tutun kuulosta tietoa. Moni ihminen on näitä pohtinut nyt näinä päivinä ja yhteinen halu on kehittää niitä taitoja ja ratkaisuja, joilla mennä eteenpäin. Ja tänään mennään eteenpäin aluksi yksilötyöskentelyssä, jossa hyödynnämme teknologiaa. Ole hyvä, Milla. Kerro, mistä on kysymys. Joo, kyllä. Tosiaan tänään ruvetaankin sitten pohdiskelemaan näitä asioita yhdessä tämmöisen työkalun avulla, jonka nimi on Padlet. Varmaan monelle jo tuttu tässä nyt, kun on ollut tämä pakkoharppaus digitalisaation maailmaan, niin monet on varmaan tätäkin jo testanneet. Mä näytän täältä vähän screeniltä kohta, että mitä me oikein tehdään. Eli Padlet näyttää tältä. Ja vielä ei tarvitse mennä mihinkään täältä Zoomista. Vähän tästä näytän ensin, että mitä tuleman pitää. Eli Markus kertoo sitten, että paljonko meillä on tässä aikaa, mutta ensimmäiseksi me lähdetään täyttämään tänne näitä 4 ensimmäistä kysymystä, mitkä näkyy, tai oikeastaan yksi on tällainen kehotus toimimiseenkin jo.
Mutta näitä ensimmäistä neljää asiaa, jotka on täällä vasemmalla. Ja miten tämä Padlet toimii? Saatte kohta linkin, mitä kautta pääsette tänne. Eli tämä täytyy erikseen avata sieltä teidän omalta selaimelta. Eli hetkeksi sitten siirrytte tänne oman selaimen puolelle sieltä Zoomista, kunhan tämän esityksen on ensin päättänyt. Ja saatte sen linkin, sitä kautta pääsette tänne. Ja täällä pystyy ihan kuka tahansa painamaan plus-nappia kunkin kysymyksen alta. Ja siinä tulee sitten tämmöisen näköinen neliö auki. Ja tuohon otsikkoon, eli title, niin siihen kohtaan voi kirjoittaa sen oman vastauksen. Ja sitten tässä on vielä mahdollisuus myös vähän lisätä siihen ajatuksia, jos haluaa vähän avata vielä, että mitä oikein olikaan mielessä. Ja tähän kun sen kirjoittaa, kirjoitetaan tänne vaikka kysymys. Ja sitten kirjoitetaan tänne, että joku kysymys. Näin, testin osaisesti. Niin kun sen on kirjoittanut, niin siirtyy vaan mihin tahansa muualle täällä Padletissa ja klikkaa sitä ruutua, niin se kysymys jää tänne näkyviin. Tai vastaus tuohon kysymykseen. Ja sitten se, mitä täällä voi myös tehdä, on se, että kun joku muu on jättänyt sinne semmoisen jonkun oman ajatuksensa, niin pystyy myös käydä niitä sitten tykkäämässä, eli osoittamassa sillä, että joo, toi on tosi hyvä pointti, olen vähän samaa mieltä. Ja voi myös käydä lisäämässä toisten asettamiin näihin kortteihin tai neliöihin täällä niin jotain kommentteja, jos siitä herää vielä semmoisia omia ajatuksia, jotka haluaisi liittää siihen samaan jonkun toisen henkilön ajatukseen. Ja näin tätä täällä voidaan yksin yksilötyönä sitten täydentää, ja mehän palataan tämän Padletin ääreen sitten myös niissä pienryhmissä, jonka kautta työskennellään sitten tämän yksilötyön jälkeen, eikö niin, Markus? Mutta tämä on se, miten tämä Padlet toimii, ja me laitetaan tuonne myös chattiin se linkki, voin sen kohta laittaa, että mitä kautta sitten pääsette tänne näin, laitanpa muuten saman tien sen linkin myös teille kaikille tänne. Eli linkki, jota kautta tänne Padlettiin pääsee, on semmoinen kuin bit.ly/strategia-pttkukunori. Ja laitan sen nyt jo tonne chattiin. Mutta Markus, varmaan haluatko lisätä tähän jotain vielä tästä? Suuret kiitokset, Milla. Testikappaleen pois, niin se jää tänne häiritsemään. Hyvä. Mä laitan chattiin ja myös sen linkin, niin sieltä pääsee. Mutta haluatko vielä kertoa lisää ehkä niistä kysymyksistä? Kiitos, Milla. Ajasta. Eli tätä Padletti on auki koko tämän työpajan ajan, ja sen pohjalta muodostamme teille materiaalia kotiin viemiseksi. Tämä materiaali julkaistaan tämän tapahtuman yhteydessä sekä Kukunorin nettisivuilla mahdollisimman pian. Tässä Padletissa on nyt seuraavaksi kysymyksessä yksilötyöskentely 4 kysymyksen parissa, jotka nousi viime kerran pohjalta. Ja tiedän, että paikalla on paljon myös uusia osallistujia. Eli sinne voitte käydä lisäilemässä, että minkä kysymyksen haluaisit kysyä niin Iirolta kuin toisiltanne tai tältä ajalta. Tähän kohtaan kysymyksiä lisätkää sinne. Toiseen kohtaan, minkälaisia haasteita tai ongelmia kohtaat, mikä on sellainen tärkeä strategisen johtamisen haaste, jonka kanssa meidän olisi hyvä tänään työskennellä. Jos olette löytäneet ratkaisuja strategiseen johtamiseen tai tiedätte, että tätä lisää, tämä pois ja tämä pitäisi muuttaa, niin niitä kohtia sitten ratkaisuja strategiseen johtamiseen. Ja miten edistämme yhteistyötä? Viime työpajassa päädyimme ajatukseen, eli tämä yhteistyö näissä asioissa olisi hyödyllistä järjestöille ja sitä kautta myös tarvitsemme siihen teidän hyviä ratkaisuja. Ja muistakaa käydä kommentoimassa toisten ihmisten kirjoituksia lisäämällä kommenttia ja käykää tykkäämässä. Nyt meillä on aikaa tuohon suurin piirtein 25 vailla 3:14:35 asti tähän yksilötyöskentelyyn. Olkaa hyvä.
jos teillä on ongelmia Padletin käytössä, voitte tehdä kysymyksiä sitten vaikka chatin kautta. Ja toki autamme myös, jos on haasteita, niin voimme myös auttaa käyttämään sitä Padlettia. Tulee samalla yksi kätevä välinekin tutuksi, eikö niin? Kyllä, tämä on suurta oppimisen ja digiloikkien aikaa. Ja meillä Propelipäissä niin ollaan kokeiltu erilaisia digitaalisia alustoja suurten ihmisjoukkojen kanssa ja opittu muilta paljon ja opittu paljon kantapään kautta. Ja tämä Padlet on erinomainen työskentelyn apuväline tämmöisissä yhteisissä työpajoissa. Ja se on ilmainen. Eli suosimme tämmöisiä ilmaisia saavutettavia ratkaisuja. Ja suosittelen tätä myös teidän järjestölle, jos ette ole vielä kokeilleet, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla. Eli 14.35 palataan taas Zoomin pariin. Voitte rauhassa siirtyä nyt selaimen kautta Padlettiin ja käydä siellä lisäilemässä omia kysymyksiä ja havaintojanne ja kommenttejanne. Eli siellä onkin kommenttina, että ei näy linkkinä tuo osoite, niin sen voi siitä chatista pitää siis erikseen kopioida se ja sitten liimata sinne selaimen osoiteriville. Tässä chatissa ei pääse suoraan siirtymään noista linkeistä nettiin, vaan pitää se siitä kopioida matkaan ja viedä se sinne selaimen osoiteriville. Ja niille henkilöille, jotka ette ole ilmoittautuneet työpajaan, niin laitoin tuonne chattiin linkin, jonka kautta pyytäisin, että käytte ilmoittautumassa. Samalla voitte saada jättää sinne yhteystietoni, niin saatte nämä materiaalit sitten näppärästi omaan sähköpostiinne myöhemmin. Vielä minuutin verran työskennellään sitten, kun on hyvä hetki, niin jatketaan. Muistakaa käydä kommentoimassa myös muiden kysymyksiä ja havaintoja. Ja siellä on se sydännappi, niin siitä voi käydä sitten osoittamassa suosiota sellaiselle havainnolle ja kysymykselle, jonka kanssa vaikka olette samaa mieltä tai mielestänne se on hyvä idea. Mahtavasti sinne lisääntyy erinomaisia havaintoja ja kysymyksiä ja kommentteja. Voitte jatkaa tässä samalla, mutta tässä pyytäisin Iiroa tutustumaan vähän, mitä sinne on syntymässä, minkälaisia havaintoja sieltä nousee tai minkälaisia kysymyksiä, mitä voitaisiin yhdessä lähteä vähän pohtimaan ennen ryhmätyötä. Ennen kuin Iiro ryhtyy johtamaan puhetta, niin mä tässä aloittelen tosiaan. Täällä on valtava määrä kysymyksiä, jotka on kyllä ihan päivän polttavia. Kuinka hyvä strateginen tavoite muodostetaan? Onko tähän jollakulla kommenttia? Jos haluatte puheenvuoron, niin käykää sieltä Participants-napista niin nostamassa kätenne. Näen sitten sieltä, että kuka haluaa puheenvuoron käyttää. Tai onko täällä jokin semmoinen kysymys tai esimerkiksi tuolla on 6 henkilöä käynyt tykkäämässä, että miten valita soveltuvat mittarit strategialle. Strategian mittareiden valitseminen. Erinomainen kysymys. Tervetuloa Iiro. Kiitos. Pahoittelut jälleen nettiyhteyden katkeamista. Toivottavasti ei tee enää toista kertaa.
ei se mitään. Me olemme täällä tämän Padletin lumoissa ja kysymyksessä on 6 ihmistä on käynyt tykkäämässä tämmöisestä aiheesta kuin miten valita soveltuvat mittarit strategialle, strategian mittareiden valitseminen. Onko tämmöinen kysymys teillä Pellervossa ollut ajankohtainen tai sinulla omassa opetustyössäsi? Taitaa Iirolla taas olla yhteys hieman siellä pätkiä, mutta kohta päästään mukaan. Mites Ansa, miten teidän järjestössä on näitä mittareita lähdetty katselemaan? Eli Ansa on Luustoliitosta. Ja tosiaan niin meillä on nyt tällä hetkellä meneillänsä strateginen prosessi, jota tehdään nyt Teams-työskentelyn avulla. Eli ihan odottelen nyt tähän hyvin järkevää vastausta. Niinhän me kaikki. Tosiaan käykää ihmeessä kommentoimassa, että jos teillä on jotain kättä pidempää tai olette kokeilleet jotain tähän ratkaisua. Ja oletko Iiro taas kuulolla? Taas olen. Se jäi hyvin lyhyeksi se vastaus. Joo, tosiaan mittareista tässä puhuttiin ja Luustoliiton kaipaa tähän kättä pidempää. Joo. Miten nämä mittarit strategialle sitten tulisi asettaa tai millä tavoin? Tässä kun Iiro pohtii omaa vastausta. No tietenkin se, että vielä pitää olla posti niin kuin jo käsillä. Et jos on jotain, mitä jo eikö kuulu? Halo? Oli pieni tauko tuossa. Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. No niin. Se jäi jälleen se vastaus sitten johonkin tuonne pittiavaruuteen tai ei tullut sinne saakka. Tosiaan niin olin sitä sanomassa, että kun mittarit rakennetaan, niin on hyvä lähteä liikenteeseen siitä, että jos on jotain, mitä jo tässä sen verran noita yhteysongelmia tällä hetkellä, niin mennään ohjelmassa eteenpäin ja palataan näihin kysymyksiin, sillä seuraavaksi menemme pienryhmätyöskentelyyn, eli näiden samojen teemojen kanssa jatkamme. Eli jaan teidät täältä sattumanvaraisiin ryhmiin ja teillä on 15 minuuttia aikaa nostaa esiin yksi strategiseen johtamiseen liittyvä kysymys tai havainto, jonka haluatte tuoda esiin yhteiseen keskusteluun. Ja kirjatkaa tämä valintanne tuonne Padlet-sarakkeeseen, viimeiseen sarakkeeseen, tärkeintä tällä hetkellä. Ja tämän ryhmätyön jälkeen palataan taas yhteiseen keskusteluun. Samalla teillä on mahdollisuus tässä pienryhmissä esittäytyä toisillenne. Eli nyt kohta jaan teidät pienryhmiin ja sitä kautta sitten työskentelemme tuonne kello 15 saakka, jonka jälkeen pystymme sitten jatkamaan noiden ratkaisujen parissa. Siitä on Iirolla muutama idea, miten tämä tapahtuisi. Tuolla on nyt tuolla chatissa myös tämä ohje tähän pienryhmätyöskentelyyn. Eli 15 minuuttia teillä
aikaa. Tervetuloa takaisin tänne strategiseen työpajaan pienhuonekeskustelusta ja tärkeintä tällä hetkellä sinne syntyi mahtavia aiheita meille tämän päivän työstöön ja annankin tässä vaiheessa puheenvuoron huone ykkösen edustajalle. Onko tuolla Mirkan ja Soilen ja Kaarinan? Okei, okay. Joo, mä en tajunnutkaan, että mä olin huoneessa yksi, eli mä oon Kaarina Koistinen ja mä esitän tämän meidän. Eli joo, me siis keskusteltiin tuosta, että tavallaan, että miten voisi mahdollistaa sitä ja antaa tilaa sille, että niinku, tavallaan, että oikeasti aidosti kaikki voisi osallistua siihen toimintaan ja myös esimerkiksi siihen strategian niinku, kehittämiseen. Mm. Että ei se tavallaan, kun se helposti ja yhdistyksissä meidän kokemuksen mukaan sitten kuitenkin silleen, keskittyy tietyille ihmisille yhdistyksessä, jolloin sitten niinku, jotenkin se ei, niitä ei saa niin helposti niitä muita sitten jotenkin sitoutettua siihen toimintaan. Mutta sitten meillä on aika avointa se, että miten tämä sitten käytännössä tapahtuu. Vähän puhuttiin yhteiskehittämisestä, mutta niin kuin, joo, tällaisia asioita. Haluaisiko joku ryhmästä jatkaa tai kommentoida tätä keissiä? Joo, mä voisin. Eli mulla olisi ajatuksena tämä, että ja kysymyksenäkin lähtökohtana, että miten voisi luoda tämmöisen niin kuin horisontaalisen johtamismallin, jossa ei tavallaan, jossa se valta olisi, niin kuin, valta ja vastuu olisi tasa-arvoisesti kaikilla, ja onko se niin kuin mahdollinen, miten se on mahdollinen, ja millä tavalla se ikään kuin toisi sitten niiden vastuiden ja niiden tavallaan osallistumisen kautta sen niin kuin jaetun vastuun, eikä se enää kiinnittyisi sen yhdistyksen organisaation niin kuin ikään kuin vain muutamille ihmisille. Ja silloin se ei ole kestävää. Ja mä ajattelen tätä kestävyysnäkökulmaa tavallaan myös. Niin ehkä siinä, että minkälaisia malleja on olemassa tämmöisestä horisontaalisesta johtamisesta ja sitten semmoista orgaanisesta organisoitumisesta. Ja myös tietyllä tavalla, että jos mä oon taide- ja kulttuuriyhdistyksen perustaja, toinen perustaja, että miten se voitaisiin pitää mahdollisimman auki myös ja luovana se organisaatio myös, että se on niin kuin aukeaa ikään kuin uusiin yllättäviin suuntiin ja siinä mielessäkin pitää sen niin kuin tavallaan jännittävänä. Ja sitten, että voidaan reagoida ikään kuin myös aika niin kuin nopeasti ja ketterästi, mikä on niin kuin hyvä puoli näihin niin kuin järjestöihin ja yhdistyksiin. Soile, mä toivoisin, että kaikki yhdistykset olisivat sellaisia, kun sä kuvaat tuossa ja helpommin sanottu kuin tehty. Ansa, ole hyvä, sulla on kommentti. Mulla on ihan kommentti siinä suhteessa, että miten niin kun itse olen näiden vuosikymmenten aikana strategioita vienyt eteenpäin. Ja yksi semmoinen tapa on mulla ollut, millä tavalla mä oon saanut niin kun laajemmin ihmisiä mukaan sen tekemiseen on se, että se täytyy pakotella se prosessi riittävän hyvin, miettiä se prosessin eteneminen, tehdä siihen semmoisia osa-alueita, joiden osalta voi tehdä yhteistyöskentelyä ja sitten viedä taas sitä seuraavaan vaiheeseen. Ja sitten voi taas tehdä erilaista yhteistyöskentelyä. Meillä on ollut esimerkiksi niin, että meillä on ollut ensin se alkutilanteen hahmottamisessa meillä on ollut ihan kysely yhdistyksiin, meillä on ollut sen lisäksi niin kuin yhteisiä semmoisia päiviä, joissa ollaan tehty ryhmätyötä, meillä on ollut monenlaista niin kuin tämän tyyppistä, että me ollaan saatu se niin kuin mahdollisimman moni mukaan sitä tekemään ja kaikki mahdolliset kuulluksi sen prosessin aikana. Kiitos Ansa, just näin monipuolisesti olette päässeet ihmisiä osallistumaan ja osallistumaan ja siihen tarvii monenlaisia välineitä ja
Kukunorilla on tarjota teille Pokka-niminen digitaalinen järjestelmä, joka on suomalaisille järjestöille ilmainen. Kannattaa googlata. Se on arviointityökalu, joka antaa teille vertailutietoa strategian tueksi. Mika laittaa varmasti vähän lisätietoa tuonne chattiin. Mutta Laura, ole hyvä. Joo, hei, eli mä edustan Lilinkotisäätiötä, niin meillä on siis sellainen johtamismalli, että meillä ei ole siis johtoryhmä ollut enää muutamaa vuotta, että meillä on johtotiimit, ja johtotiimeissä on aina aihealuettaan sitten porukkaa, ja siellä on siis edustajia, siellä on talojen johtajia, siellä on vastaavia ohjaajia, siellä on rivityöntekijöitä, siellä on myös asukkaita. Eli koko ajan on kaikessa päätöksenteossa kaikki mukana, ja sitten se ulottuu myös tietenkin tähän strategiseen ajatteluun. Eli tämmöisenä ihan käytännön vinkkinä, että meillä tämä on ainakin toiminut ihan hyvin. Tosi kiva kuulla, Laura. Lilinkotisäätiö on meille kans läheinen kumppani ja on kiva tehdä yhteistyötä kanssa ja nyt ja jatkossa. Milla, ole hyvä. Joo, mä ajattelin heittää tänne toisenlaisen esimerkin, joka pisti silmään viime viikonlopun Hesaria lueskellessa, joka on Supercell, joka on tietenkin monille tuttu yritys maailmasta. Ja siellä tavallaan pisti silmään se, että miten siellä ihan tietoisesti sitä valtaa myöskin jaetaan. Ja se on tehty hyvin, liittyy hyvin tähän edelliseen Lauran kommenttiin Lilinkotisäätiöstä hyvin, että on se samantapainen malli, että on niin kuin jalkautettu päätösvalta niihin tiimeihin. Ja se tarkoittaa käytännössä jopa sitä, että ne tiimit päättää jopa siitä, että milloin mikäkin peli, että jos joku peli on tuotettu, niin lanseerataanko sitä ollenkaan markkinoille vai ei. Ja siihen ei esimerkiksi toiminnanjohtajalla ole minkäänlaista veto-oikeutta. Eli se tiimi saa ihan autenttisesti niin kuin tehdä tämmöisiä päätöksiä. Nekin on aika isoja liikkeitä, just että tavallaan ne, joilla perinteisesti valta on, niin tietoisesti otetaan pois tai he antavat sen vallan ja tavallaan luottavat siihen, että vaikka toiminnanjohtaja sitten siinä tapauksessa, vaikka hän puhuu siitä, että jos hän on eri mieltä jostain, niin silti hänen täytyy vaan niin kuin hyväksyä niiden tiimien päätökset. Hän ei pysty sitä muuttamaan. Itse uskon paljon tämmöiseen rajat yli tehtävään benchmarkkaukseen, eli vähän omien kuplien ulkopuolille kurkotteluun, jonka takia halusin tämän tänne myös heittää. Kiitos, Milla. Supercell on hieno esimerkki uudenlaisesta tavasta toimia. Tarvitsemme kaikenlaisia tapoja toimia. Mika, olisiko sulla kommentti tähän väliin? Joo, mä voisin itse asiassa kaksi asiaa kommentoida, koska tämä on ihan äärettömän mielenkiintoinen, varsinkin tuo Millan ajatus. Ja tuolla itsenäiset soluajattelu, niin sehän perustuu tähän 80-luvun Jan Carlsonin ajatteluun, pyramidit nurin, joka levisi tähän suomalaiseen liike-elämän ajatteluunkin. Ja käytännössä ruotsalainen lentokoneyhtiö, joka päätti sitten antaa sinne ihan lattiatasolle sen vallan tehdä päätöksiä. Eli oikeastaan voidaan paikantaa se sinne ja Carlsonin kirja Pyramidit nurin ja tämä totuuden hetki-termi myös sieltä tuu. Mutta se, että mikä mua niinku tässä kiinnostaa, koska mulla on vähän toisen tyyppinen tausta, niin kuinka tämä järjestö- ja yhdistystoiminnan strateginen ajattelu poikkeaa tästä perinteisestä strategia-ajattelusta, josta tämä on johdettu. Siis liike-elämän strategisesta ajattelusta, ja sehän tulee sitten taas tuolta militarian puolelta koko tämä terminologia. Mutta liike-elämässä tavoitteena on kilpailuetu tiettynä hetkellä, tietyssä segmentissä ja tietyllä markkinoilla. Ja sitten siihen on erilaisia positioita, johtajuutta, haastajuutta, niheä, erilaisia sisällöllisiä, differointi, kustannusetu ja niin edelleen. Niin miten tämä yhdistystoiminnan strateginen ajattelu poikkeaa tästä yleisesti vallalla olevasta strategisesta ajattelusta? Ja tämä tarkoittaa sitä,
että meidän pitäisi kyetä valikoimaan ne oikeat käsitteet, mallit, työkalut, siis strategisen ajattelun tueksi. Nyt mä en puhu niinku taktisesta tai tämmöisistä operatiivisista päivittäisistä ratkaisuista, vaan strategiasta. Kiitos, Mika. Tähän tulee ajatus siitä, että Iiro, mitä sä sanoisit tutkijan, professori ja toisaalta toimitusjohtajan näkökulmasta tähän kysymykseen? Joo, oikeastaan kaikista noista näkökulmista tutkijan ja professori ja toimitusjohtajan näkökulmasta niin ihan sama vastaus. Eli tässä tulee vähän mieleen tavallaan sama kuin tuossa, mikä viittasi tähän pyramidin kääntämiseen ympäri, niin se, että varsinkin tämmöinen sijoittajaomisteinen voittoa maksimoiva ajattelumalli, niin sehän lähtee siitä, että se on tavallaan niin kuin pyrkii imemään sieltä ympäristöstä mahdollisimman paljon arvoa niin kuin sille sijoittajaomistajalle. Se on se perinteinen ajatustapa ja sen päälle on rakennettu paljon tätä strategia-ajattelua. Ja nyt sitten kun me mietitään yhdistystä, niin se kuvio kääntyykin ihan toisinpäin. Eli tässä niin kuin eri tahot, jotka osallistuu tähän toimintaan, ne pyrkii niin kuin säteilemään mahdollisimman paljon hyvää sen ympäristöön. Ja tavallaan se on niin kuin se johtoajatus siinä minkä pohjalta sitä strategiaa voi lähteä rakentamaan. Ja sitten loppuviimeksi oikeastaan erilaiset työkalut, niin ne vaan pitää niin kuin sovittaa tähän ajatukseen. Että oikeastaan voi ottaa mitä tahansa erilaisia työkaluja, ajatuskehikoita, mutta ne pitää aina kääntää sitten viime kädessä tähän ajatukseen, että tässä ollaan synnyttämässä jotain niin kuin yleistä hyvää, ja silloin kun yleistä hyvää ollaan rakentamassa, niin voi ehkä puhua niin kuin enemmän kumppaneista kuin kilpailijoista. Tietenkin sitten käytännössä on usein se tilanne, että aika hankalaa ihmisten on todeta, että jos joku toinen järjestö vaikkapa tekee sillä samalla kentällä parempaa työtä ja on parempi houkuttamaan rahoitusta, että sitten todettaisiin, että hei kiva, noi tekee sitä juttua, mitä me haluttaisiin tehdä, niin paremmin kuin me, että annetaan heille tilaa ja lopetetaan vaikka tämä oma tekeminen. Näin niin kuin, jos ajatellaan niin kuin sitä yhdistystoiminnan päämäärää, niin se ajattelumallin pitäisi olla niin kuin oikeastaan tämän luontoon. Eli yhdessä tehdään työtä jonkun tietyn asian vaikutuksen, positiivisen vaikutuksen aikaansaamiseksi siellä ympäristössä. Ja silloin tämmöinen kilpailustrateginen ajattelu ei niinkään siihen istu. Kiitos Iiro. Ja yhdessä tässä mennään eteenpäin myös strategisen johtamisen parissa. Ja nyt vuorossa on huone 2 kysymys. Laura, Mika, Erja ja Nicole oli tässä ryhmässä. Niin mikä on teidän tärkein kysymyksenne tällä hetkellä? Meitä oli siellä käytännössä 2 henkilöä paikalla, eli minä ja Nicole. Ja me keskusteltiin, hänellä oli se kysymys, että minkälaisia mittareita strategian arvioimiseksi voisi olla, ja mä puhuin sit siitä tulevaisuusstrategia-asiasta, mutta me ei oikeastaan niin ehkä päästy siinä nyt sitten selvyyteen, että mikä olisi se ainoa ja yksi tärkein. Nämä oli ne teemat, mistä me juteltiin. Haluatko Nicole täydentää? Joo, Nicole, ole hyvä. Joo, no ei oikeastaan täydennettävää, että siinä tuli ytimekkäästi se asia, mistä me pääsääntöisesti keskusteltiin. Kiitos, Nicole. Iiro, mitäs tulevaisuusstrategiat, minkälainen on suomalaisten osaaminen siinä suhteessa? No joo, strategiahan on aina niin kuin eteenpäin katsovaa, että siinä mielessä niin kuin ollaan tulevaisuuden kanssa tekemisissä, ja jos nyt ihan ajattelee niin kuin strategian
laatimisen tueksi, niin sinnehän voidaan ottaa käyttöön erilaisia tulevaisuustutkimuksesta lainattuja työkaluja ja vaikkapa skenaariotyöskentely tietysti niin kuin hyvin tuttua. Ja varmaan niin kuin, ehkä olennaista on se, tuossa puhuttiin meidän tuossa ryhmässä äsken, niin tästä strategian aikajänteestä, ja tuolla se oli esillä jossakin täällä seinälläkin, niin tietenkin niin kuin, muuttuvassa toimintaympäristössä, hyvin nopeasti muuttuvassa toimintaympäristössä strategiaa niin kuin täytyy päivittää jatkuvasti, ja tätä kuitenkin on hyvä, että siinä on niin kuin ulottuvuutta, aikaulottuvuutta. Ja mä olen itse asiassa itse niin kuin suositellut tämmöistä, että jos siellä on vaikka toimiva johto ja hallitus katsoo niin kuin käytännössä 2-3 vuotta, ehkä maks 5 vuotta niin kuin eteenpäin sitä toiminnan, olemassa olevan toiminnan kehittymistä, niin siellä taustalla pitäisi olla jonkun tällaisen tahon, se voi olla vaikka niin kuin jäsenneuvosto tai muu vastaava, mikä kootaan katsomaan vaikkapa niin kuin 10, 15, 25 vuotta eteenpäin. Jotkut asiat muuttuu vähän hitaammin. On erinäköisiä instituutioita, jotka muuttuu hitaammin. Ja sitten taas paljon teknologinen kehitys ajaa monia muutoksia taas paljon nopeammin. Ja pitäisi tehdä semmoinen oikein kunnon niin kuin skannaus halki eri yhteiskuntasektorien. Eli vaikka tämä perinteinen Pestel-malli tai Pestel-malli, miten sitä halutaan sanoakaan, tarkastellaan sitä, millä tavalla talous, teknologia, poliittinen ympäristö, kulttuuri, arvot muuttuu ja niin poispäin. Ja katsotaan muodostuksia tai muutosajureita, jotka sitten ehkä aiheuttaisi tarvetta jollain tavalla määrittää sitä yhdistystä uudelleen tai järjestö uudelleen tai sitä, millä tavalla se järjestö toimii, niin toimintamuotoja niin pidemmällä aikavälillä. Eli tämmöinen jatkuva niin kuin käsitys siitä, että mitä pidemmällä aikavälillä on tapahtumassa yli tämän strategiakauden, niin olisi myöskin tärkeää pitää yllä. Ja en tiedä, mitä sillä tulevaisuusstrategialla siellä tarkoititte tässä teidän keskustelussa, mutta tämä tulevaisuusnäkökulma ja tietty niin kuin pitkä katsanto on myöskin äärimmäisen tärkeää olla mukana tässä strategiatyössä. No, juuri itse asiassa tämä oli tämä, että mahdollisimman pitkälle näkyä ja sitten myös niihin vaihtoehtoisiin mahdollisiin tulevaisuuden ympäristöihin reagoimista. Aivan. Joo, piipahdin itsekin tuossa keskustelussa mukana ja siellä ajattelin sillä tavalla, että monessa järjestössä hyvä, kun saadaan yksi strategia aikaiseksi, että sitten vielä olisi osaamista ja aikaa ja voimia tehdä monia vaihtoehtoisia strategioita tulevaisuuteen, niin siinä auttaa se, että tulee taitoja niiden strategioiden muodostamisessa. Ja siinä varmaan tarvii pienet järjestöt suurten kanssa tukea tai niitä, joissa sitä osaamista on, niin auttaa niitä, joissa sitä osaamista ei ole. Ja varmaan tähän suuntaan myös tämäkin työpaja vie meitä, että opittaisi näitä ja jaettaisi niitä hyviä käytäntöjä. Ja hyvistä käytännöistä ja kysymyksistä kertoo meille nyt huone 3 jäsenet, Maarit, Ansa ja Iiro, olitte tässä huoneessa. Kuka haluaisi kertoa, että minkä kysymyksen ja aiheen parissa siellä juttelitte? Olkaa hyvä. Haluatko Ansa kertoa? No mä voin kertoa. Eli puhuttiin hyvin paljon tai pääasiallisesti itse asiassa siitä, että miksi strategia on tärkeä tässä muuttuvassa maailmassa. Eli kun maailma menee niin mahdotonta vauhtia eteenpäin, niin sen strategian tärkeys on ihan selkeästi korostunut ihan kaiken aikaa. Juuri näin. Mä voin tuohon jatkaa, että se, mitä Ansakin nosti siinä meidän keskustelussa esiin niin oli se, että tämä hyvä strategia, se auttaa johtajaa ymmärtämään, mitä siinä ympäristössä tapahtuu ja millä tavalla sitä toimintaa tuli siihen ympäristön muutokseen sitten suhteuttaa. Ja toisaalta sitten, niin, kun se on hyvin tiivistetty se strategia, keskeiset valinnat nostettu
hyvin kiteytettynä esiin, niin, niin myöskin henkilökunnan ja muiden tahojen, joiden täytyy pystyä niin kuin, omaa toimintansa toteuttamaan ja sopeuttamaan siihen strategiaan, niin he myöskin ymmärtää ne strategian perusteet ja vähintään ne keskeiset asiat siitä strategiasta. Mitä suosittelisitte, että jos haluaisi lisää oppia näistä asioista, niin minkälaista kirjallisuutta tai nettisivuja suosittelisitte? Pistäkää tuonne chat-kanavalle. Ja haluaisiko joku jatkaa tästä aiheesta, mitä huoneessa 3 keskusteltiin? Puheenvuoro on vapaa ja voitte sieltä Participants-napista myös sitä puheenvuoroa kysyä. Ja samalla myös tuosta tulevaisuusstrategiasta, jos haluatte käydä kommentoimassa. Ole hyvä, Milla. Vaan tähän kirjallisuuskeskusteluun heitään, kun tänne oli joku laittanutkin tänne Padlettiin meille tämmöisen ehdotuksen tänne ensimmäisen kysymyksen alle, että tämän järjestöjen strateginen johtaminen kirja, jonka on kirjoittanut Heikkala ja Peltohuikko myös Mikalle. Varmaan voi olla mielenkiintoista lueskella ja katsoa, että no miten se järjestöjen strategista johtamista siinä kirjassa kuvataan eri tavalla kuin siellä liiketalouden puolella. En tiedä, kuka oli ton vinkin tuonne laittanut, mutta voi ehkä sanoa lisää tuosta, että miksi suosittelet tätä. Mikä siinä oli hyvää? Kuulosti, ainakin itseäni kiinnostaisi kuulla. Kyllä tieto on se tiedon jakakoon. Siis oliko kysymys tuosta, siis täällä Portenin Anne, oliko siis kysymys tuosta kirjasta, minkä laitoin tuonne? Joo, sinäkö laitoit? Minä joo kysäsin, että kerrotko lisää siitä kirjasta, miksi sitä suosittelet, mikä siinä oli niinku hyvää, mitä se teille antoi? No ehdottomasti sen tähden suosittelen, se on aika uusi kirja, se on muistaakseni tullut tässä ihan lyhyen ajan sisällä. Ja siinä on semmoinen strategiakartta-ajattelu, että mikä ohjaa sen strategian työstämistä tosi hyvin. Ja strategiset painopistealueet, niille strategiset tavoitteet, keinot, kehitysohjelma, seuranta ja arviointi tietysti kulki ketjussa. Ja se antaa mun mielestä hyviä semmoisia ihan käytännön, konkreettisia käytännönläheisiä vinkkejä, että miten tehdään. Niin sen tähden suosittelen kyllä tosi lämpimästi. Sen saa tuot Heikkalan nettisivujen kautta tilattua ainakin. Mika tässä kysäsi, kuulostaa tosi kiinnostavalta. Osaatko tiivistä tai pystyykö tiivistämään, mitä on strateginen johtaminen järjestöjen näkökulmasta lauseella parilla? Mika heitti meille pahan haasteen. Haluaako joku tähän kommentoida? Ja myös chat on auki näille määrittelyille. Mika heitti tuossa hyvän kysymyksen, että miten järjestöjen strateginen johtaminen eroaa esimerkiksi yritysten strategisesta johtamisesta. Ja Iiro siihenkin kommentoi. Haluatko Iiro tähän sanoa jotain? Kyllä se on niin kuin tällaista... Sanoisin, että siinä täytyy siinä määrittelyssä olla tämä vaikuttavuus tietenkin niin kuin keskeisenä asiana, että ehkä voisi ajatella tämmöisenä järjestöjen strategian johtaminen on tämmöinen systemaattinen prosessi, jonka kautta syntyy niin kuin ne keskeiset kestävät valinnat, joiden kautta järjestön toiminnan tarkoitus toteutuu, eli sitä vaikuttavuutta syntyy siellä toimintaympäristössä. Tätä täytyisi vähän kaventaa vielä tätä, mutta tämä perusajatus on niin kuin tämän tyyppinen. Kiitos Iiro, ja
Ja jos hyviä tiivistyksiä teiltä löytyy, niin pistäkää tuonne chattiin. Ollaan varmasti kaikki niistä kiinnostuneita. Ja muistakaa, että Padlet on auki. Sinne voi käydä yhä kommentoimassa ja lisäämässä koko tämän työpajan ajan. Mutta tässä mennään eteenpäin huoneeseen 4. Annen ja Päivin ja Tiinan ja Lohjan seudun mielenterveysseuran huoneeseen. Minkä kysymyksen aiheen parissa te keskustelitte? Olkaa hyvä. No, mä voin vaikka aloittaa Puhakan Päivi aivovammaliitosta. Eli meillä tosiaan Anne esittelikin he on tehneet tuolla Luontoliitossa strategiatyötä tämän kirjan pohjalta, mitä hän tuossa kertokin. Ja sitten meitä ehkä kiinnosti useampaa tai oikeastaan kaikkia se, että miten strategiaan saataisiin luotua laadullisia mittareita, että määrällisiä tavoitteita nyt on helppo mitata, mutta sitten se, että miten me saadaan mitattua sitä laatua ja ehkä juurikin niitä vaikutuksia, niin siitä oltaisiin kiinnostuneita. Erittäin tärkeä aihe. Ainakin monella järjestöillä myös rahoittajat on näistä kiinnostuneita. Ja itsekin olen painiskellut tämän teeman kanssa nyt keväällä, että miten rautalangasta vääntää näitä asioita, joissa joskus tuntuu, että maailmat ja kieli ei kohtaa, millä tavalla ilmaista oman toiminnan vaikutuksia ja vaikuttavuutta vielä sitten rahoittajille. Että toivoisin tämmöistä vuoropuhelevampaa kumppanuutta, niin kuin täällä on mainittu, rahoittajienkin kanssa. Mutta mitä mieltä te olette? Miten tätä kysymystä voisi lähteä tarkastelemaan? Olkaa hyvä. Tuleeko Iiro sulle jotain ajatuksia mieleen, miten tätä pääsisi? Joo, semmoinen tuossa aikaisemmin mainitsin tuolla meidän keskusteluryhmässä, että strategian mittarien osalta olisi hyvä pyrkiä tiettyyn niin kuin yksinkertaisuuteen. Ja toisaalta niin mä olen sitä mieltä, että ehkä pikkusen liikaa usein vähätellään tätä laadullista puolta. Että kun me pyritään niihin yksinkertaisiin mittareihin, niin jotka on numeerisia mittareita tyypillisesti, niin sitten se laadullinen arviointi jää jotenkin siihen, ei luoteta riittävästi, vaikka kuitenkin niin olisi täysin mahdollista tehdä niin, että kun me katsotaan strategiakauden niin kuin alkaessa tilannetta ja tehdään tämmöinen niin kuin laadullinen analyysi siitä, että missä me jossakin asioissa ollaan, me voitaisiin tehdä kuvaus siitä, että miltä se maailma näyttää, se toiminta näyttää tai joku muu näyttää siinä tilanteessa, kun ollaan sen strategiakauden päätöksessä. Ja sitten kun on tietty porukka, jolloin kyky niin kuin arvioida tätä asiaa, niin tekee yhdessä sen arvio ja kirjoittaa ja tavallaan antaa ikään kuin lausunnon siitä, että nyt ollaan edetty tässä toiminnan tasossa niin kuin tältä tasolta tuolle tasolle. Siinä voidaan tehdä jopa tämmöisiä laadullisia niin kuin porrastuksia, minkä pohjalta voidaan tietysti muuttaa näitä myös numeriseen muotoon, mutta se laadullinen arviointi on kyllä myöskin niin kuin tärkeää ja varsinkin sen takia, että usein nämä numeriset mittarit on kuitenkin sitten vaan hyvin kapea osa sitä kokonaisuutta, että mitä se strategian puitteissa on tapahtunut ja nehän lähtee ihan sitten siitä, että pohditaan, että mitkä asiat on tärkeitä, niin miten ne saadaan sanotettua. Ei se oikeastaan sen ihmeellisempää ole, se on aika tapauskohtainen asia sitten. Kiitos Iiro. Haluaisiko joku työpajalainen tähän aiheeseen kommentoida? Ei oikeastaan muuta kuin kiitoksia Iirolle ja jos oikein ymmärsin, niin me siis
tavallaan seurataan niitä muutoksia, mitä sillä toiminnalla saadaan, ja sitten kirjataan ne ylös, ymmärsinkö oikein? Kyllä, kyllä. Joo. Eli tämä on niin kuin yksinkertainen asia, joka varmaan itsekin on ajatellut, vaan ehkä niin monimutkaista. Nämä on aika yksinkertaisia usein nämä strategia-asiat viime kädessä. Ja. Kiitos paljon. Oliko Tiinalla vielä puheenvuoro? Joo, mä siihen olisin kommentoinut, että tosiaan Anne kertokin tosiaan tästä heidän mallista, miten he on lähtenyt toteuttamaan, ja siellä oli myös tätä seurantaa ja arviointia pohdittu juuri niiden määriteltyjen painopistealueiden ja tavoitteiden kautta, ja sitten ihan niitä palautearviointeja niiden toimintojen toteutumisesta, ja että ollaanko päästy niihin asetettuihin tavoitteisiin, niin se teki hyvin semmoista, tai antoi mulle itselle semmoista konkreettista vinkkiä jo siihen. Kiitos Tiina. Näitä konkreettisia vinkkejä me kyllä kaikki kaivataan, ja näköjään chatissakin tuolla noita vinkkejä kannattaa käydä sieltä kopioimassa. Milla, ole hyvä. Onko Milla langoilla? Milla, joo, mä oon täällä. Joo, mä vähän vahingossa unohdin laittaa mikrofonin päälle, kuten aina välillä käy. Ajattelin tähän väliin vaan sanoa tuonne, että laitoin tuonne chattiin myös tiedoksi nyt kaikille tuon Iiron alustuspuheenvuoron, joka jäi meiltä näkemättä nuo itse slaidit, koska yhteys pätki, mutta ne on nyt tuolla chatissa myös kaikille ihan vaan tässä välissä tiedoksi. Niitäkin voi katsella ja sieltä voi löytyä uusia ajatuksia myös tähän keskusteluun. Ja sitten tuolta chatista nappasin. Mika tuolla kävi poimimassa jo tämän Juha Heikkalan ja Antti Peltohuikon määritelmän myöskin strategiselle johtamiselle. Siellä on nyt yksi tapa myöskin sanottaa sitä, jonka voi sieltä käydä lukasemassa, jos pohdituttaa, että mikä asia se on, mitä kannattaisi lähteä mittaamaan. Kiitos Milla. Tässä olemme jo 1,5 tuntia työskennelleet, ja muistakaa, että Padlet on siellä yhä olemassa. Jos haluatte käydä lisäämässä ja kommentoimassa, tykkäämässä, niin kannattaa tehdä näin. Iiron kanssa tuossa pohdittiin, että mitä kaikkea työpajassa muodostuu: tietoa, voimaa ja verkostoja. Ja annakin puheenvuoron tässä Iirolle muutamien teemojen pariin. Meillä on vielä tässä aikaa käydä niitä läpi, kuten myös näitä Padlettiin nostettuja teemoja. Mutta miten tästä eteenpäin, Iiro? Miten saamme tietoa, voimaa ja verkostoja strategiseen johtamiseen yhdessä? Joo, kiitos. Kiitos Markus. Tosiaan tässä oikeastaan niin kuin iso kysymys niin kuin yhteisesti pohdittavaksi tässä kohtaa on se, että mielelläni kuulisin niin kuin sitä, ja varmaan olisi hyvä levittää tässä niin kuin porukan kesken sitä ajatusta, että täällä oli hyvä tämä määritelmä tästä strategisesta johtamisesta, mutta vielä niin kuin jos ajatellaan sitä, että mitä ajatuksia teille ylipäätään niin kuin tulee mieleen, jos ihan noin vapaasti sieltä ajatuksia heitätte, niin minkälaisia ajatuksia teille tulee mieleen siitä, mitä niin kuin strateginen johtaminen on? Mika, ole hyvä. Joo, kiitos. Kun olen tässä kuunnellut ja yrittänyt miettiä samalla järjestöjen näkökulmasta tätä, ja varsinkin sitten tämä lähde, mikä tässä heitettiin, niin eräs haastateltava tässä lähteessä toteaa, että strategiasta seuraavasti: johtaja toimii tulkkina, jonka tehtävä on strategian suomentaminen.
Ja mä ajattelen sillä tavoin, että jos tämä on tilanne strategisen ajattelun kannalta järjestötoiminnassa, niin ollaan metsässä aika pitkällä. Koska tämä tarkoittaa sitä, että jos johtaja joutuu jokaisessa käänteessä suomentamaan strategiaa, niin silloin se strategia ei ole strategia, koska porukat ei ymmärrä sitä, mistä on kysymys. Ja silloin hävii se autonomisuus, itse, yksilö ja tiimiohjautuvuus. Tehdä päätöksiä kussakin tilanteessa itsenäisesti. Tämä oli siis se ajatus, jota aiemmin tässä keskustelussa perättiin. Ja niin kuin viimeisin johtajuutta käsittelevä kirja niin on tämä Rienin kirja Johtamisen paradoksi. Niin jotenkin tämä keskustelu ja tämä määrittely suhteessa myös niin kuin näihin strategia-ajattelun alkuperiin näyttäytyy hyvin ristiriitaiselta. Ja mä näen kyllä ihan selkeästi niin kuin tässä, että tässä on niin kuin aika paljon niin kuin tehtävää ja keskusteltavaa vielä seuraaviksi hetkiksikin. Se on juuri näin, Mika. Me ollaan Mika ja Millan kanssa vietetty aamupäivä Kehitysvammaliiton erinomaisessa selkokielikoulutuksessa, jossa just tuotiin tätä kieltä vallan välineenä ja mahdollisuutena ymmärtämiseen. Ja kieli voi olla myös sillä voidaan poistaa ihmisiä päättämästä asioita ja sitä kautta olisi hienoa olla synnyttämässä semmoista strategiaa, jonka kaikki ymmärtää ja sen pohjalta pystyy toimimaan. Ja siinä nämä esimerkiksi Propellipäissä käytetyt muotoilumenetelmät on olleet erittäin menestyksekkäitä, koska ne pitää sisällään tällaisen ajatuksen, että kaikki kuuluu ja kaikki näkyy. Samalla muodostetaan myös kieltä, jota voi ymmärtää. Ja tässä ollaan käytetty näitä erilaisia luovia menetelmiä, erilaisia tapoja vaikka graafisesti tai toiminnallisesti lisätä ymmärrystä siitä, että mitä ollaan tekemässä ja miksi. Haluaisiko joku kommentoida tähän kysymykseen? Mitä strateginen johtaminen järjestöissä teille merkitsee? Voitte sieltä pyytää puheenvuoroa Participants-nappia painamalla sieltä Raise Hand-osiosta. Olisi kiva kuulla, mitä se teille teidän järjestössä nyt tällä hetkellä vaikka on ja mitä se voisi olla. Sillä aikaa, kun ihmiset pohtii tätä asiaa, niin tuohon Mikan äskeiseen puheenvuoroon niin kuin kommentoisin, että useinhan se on niin, että kun tämmöinen strategiatyö nähdään perinteisesti niin kuin ylimmän johdon työnä, ja silloin tavallaan se ylimmän johdon toimijuus siinä itse niin kuin sen strategian laatimisessa ja ikään kuin tulkkina korostuu. Mä itse niin kuin tykkään ajatella tänä päivänä enemmän tätä asiaa niin, että siis ensinnäkin tämä kielikysymys on, että eri ihmiset erilaisilla taustoilla, eri sidosryhmätkin, niin he niin kuin näkee ja käsittelee sitä asioita eri tavalla. Ja hirveän tärkeä työ niin kuin johtajalle on siinä se, että fasilitoi sellaista vuorovaikutusta, joka synnyttää sitä yhteistä ymmärrystä. Et sillä tavalla niin kuin johtajan rooli on siinä prosessissa tärkeä, mutta ja tietenkin sitten niin on siellä päätöksentekijät, jotka tekee virallisia päätöksiä, niin heidän on niin kuin tärkeä ymmärtää sitten tämä strategia ja sen perusteet, ja se tulee sitä kautta, että siinä on vahva tämmöinen vuorovaikutteinen prosessi, missä yhteinen ymmärrys rakentuu, ehkä tämä kielen rooli ei välttämättä aina niin vahvasti ole esillä tästä strategiasta puhuttaessa, kun pitäisi olla. Kiitos, Iiro. Mitä sanoo ammattifasilitaattori Milla Mäkinen? No, ammattifasilitaattori Milla Mäkinen sanoo tietenkin sen, että kannattaa ottaa ammattifasilitaattori mukaan strategiaprosessiin, jotta päästään murtamaan semmoisia tietynlaisia valtasuhteita siinä
strategian rakentamisessa, että siinäkin edelleen, vaikka puhutaan fasilitoivasta johtamisesta, niin siinä on edelleen se johtajan paikka, joka on eri kuin se alaisen työntekijä. Mutta halusin tuohon vaan kommentoida tähän osallisuuteen muutenkin. Itse kovin paljon työskentelen nimenomaan sen osallisuuden ja tavallaan sen tasavertaisen äänten kuulumisen parissa. Ja ehkä vähän niin kuin haastankin usein sitä sellaista ajatusta, että vain jonkinlainen ihminen voisi sanottaa tai tietää, että mitä milloinkin tarvitaan. Ja aika useinhan niin kuin tuommoisissa myös järjestökentällä näkyy sitä, että aika harvoin se jopa työntekijöidenkin tavallaan osallistaminen strategiaprosessien tekemiseen, niin se saattaa olla hyvin hyvin ehkä silleen ohutta suhteessa siihen, että miten paljon oikeasti pystyy vaikuttamaan sen strategian sisältöihin. Eli tavallaan se johtoryhmällä juuri, niin kuin mihin Iiro viittasi, niin saattaa olla se veto-oikeus sitten kuitenkin, että vaikka yhdessä on tehty, niin sitten voi olla, että se kuitenkin menee sitten vielä johonkin, jossa se muutetaan se strategia hyvin erilaiseksi tai jollain tavalla erilaiseksi kuin mitä oltiin yhdessä mietitty. Mehän testattiin Kukunorissa strategian tekemisessä design sprinttiä, eli Googlen kehittämää tämmöistä systemaattista työpajasarjaa, jossa 5 päivän aikana kehitettiin yhteinen luonnos strategiasta. Ja siinä 5 päivän aikana tietenkin se perustui semmoiseen hyvin suunnitelmalliseen ja hyvin fasilitoituun pohdintaan siitä, että saataisiin jokaisen ihmisen ääni siellä ihan saman arvoisesti näkyviin ja kuuluviin. Ja siellä oli osallistujana oli sekä hallituksen jäseniä että toiminnan johtaja että työntekijöitä, että sitten jäsenjärjestöjen edustajia ja myös kohderyhmien edustajia. Ja se oli vain hyvin harkitusti ja tarkkaan fasilitoitu siten, että jokaisen ääni oli ihan yhtä arvokas. Ja sitten tuohon, että se on yksi tämmöinen, mitä voi miettiä keinona. Ja sitten semmoinen vielä lisäasia tähän liittyen tähän kielikeskusteluun, joka on tosi tärkeä, mutta että itse ajattelen niin, että jos se prosessi on tehty aidosti osallistavalla tavalla ja siten, että on varmistettu just ulkopuolista fasilitaattoria käyttämällä se, että kaikkien ääni saadaan tasavertaisesti näkyviä kuuluviin siinä prosessissa, niin sehän ei tuo vaan se kieli ei ole se, joka riittää, vaan se tuo niin kuin ne erilaiset näkökulmat suhteessa niihin tarpeisiin, mitä tässä maailmassa näkyy. Että se näyttäytyy hyvin erilaiselta, vaikka mielenterveyteen liittyvät kysymykset, jos olet asiakkaana mielenterveyspalveluissa tai olet vaikka työntekijänä siellä, niin se näkökulma on hyvin erilainen ja niiden tuominen yhteiselle pöydälle, niin siitähän syntyy se semmoinen niin kuin niitä oivalluksia suhteessa siihen, että mitä kannattaa tehdä. Me aina tarkastellaan maailmaa omasta näkökulmastamme, jolloin niin kuin ainoa tapa avartaa sitä on tuoda pöydän ympärille ihmisiä, jotka tarkastelee asioita ihan jostain toisesta näkökulmasta. Ja sitten sen lisäksi tietenkin semmoinen osallistava, hyvin fasilitoitu prosessi, niin luo sitä aitoa omistajuutta sen koko yhteisön piiriin, siis strategiasta, jolloin tavallaan se strategia jalkautuu itsestään, koska ihmiset kokevat, että se on niin kuin heidän ihan yhtä lailla kuin muitakin. Mutta siinä on hirveän tärkeää just se, että sitten kun se tuotos on tullut vaikka sieltä sprintistä ulos, niin että sitä ei sitten vaikka johtoryhmä muokkaakin jollekin toiselle kielelle vielä jälkeenpäin, joka koetaan jostain syystä tärkeämmäksi. Että se pitää niin kuin aidosti antaa silloin vähän niin kuin mitä tuossa oli tuo mikä se olikaan se pyramidi nurin ajatuksen tavoin, että se aidosti sit pysyy myös se omistajuus ja päätösvalta myös niillä, jotka on siihen prosessiin osallistuneet. Tämmöisiä heitän tähän keskusteluun. Kiitos Milla oikein paljon. Sain olla itse mukana tässä prosessissa ja se oli erittäin toimiva. Et soisin, että mahdollisimman moni pääsee kokeilemaan erilaisia tapoja osallistua strategian ja olla se strategia, että samat periaatteet, jotka strategian muodostamisessa niin mielestäni on toimineet sitten myös arkisessa toiminnassa, jos ne aidosti siellä näkyy ja on. Tiina, ole hyvä, sulla on puheenvuoro.
Joo, kiitos. Kysyit sitä, että missä tällä hetkellä mennään ja miltä se näyttää, niin meillä tosiaan kun on Suomen Luustoliitossa se hyvin alkuvaiheessa tämän uuden strategian luominen, niin me ollaan tällä hetkellä juuri tässä yhteisen ymmärryksen luomisvaiheessa. Eli ollaan kuultu niitä toiveita ja ajatuksia ja tässä ryhmässä sitten vielä ollaan vedetty yhteen sitä, että minkälainen tämä meidän tämänhetkinen toimintaympäristö on, minkälaiset muutosvoimat mahdollisesti siellä tulevaisuudessa vaikuttaa meidän toimintaan niin keskusjärjestön näkökulmasta, kun sitten ollaan kuultu myös näiden alueellisten yhdistysten näkökulmia ihan yksittäisen jäsenen ja toisaalta taas työntekijöiden näkökulmia, että minkälaisia voimavaroja meillä tällä hetkellä on ja minkälaisia ehkä heikkouksia, että miten ne vaikuttaa sitten tulevaisuudessa, uhat ja mahdollisuudet, kaikki nämä. Ja ollaan yritetty löytää sitten, tai varmasti kuljetaan koko ajan sitä kohti, että mikä se meidän yhteinen tavoite on ja mitkä asiat on meistä kaikista niitä tärkeitä. Eli tätä yhteistä ymmärrystä, niin kuin Iirokin sanoi ja Milla tuossa puhui, että sitä yritetään nyt ensin löytää ja sitten lähdetään kulkemaan sitä kohti. Kiitos Tiina. Toit tuossa esiin tuon voiman, joka meilläkin on tässä pohdinnassa. Eli ihmiset miettii, että mistä voimaa mennä eteenpäin. Sen voi kääntää myös semmoiseksi ajatukseksi, että miksi strateginen johtaminen on hyödyllistä. Miksi sitä tulisi ylipäätänsä kehittää ja olla siinä parempi. Niin siitä haluaisin muutaman sanan teiltä kuulla, että mikä meitä motivoi tässä asiassa, miksi me ollaan täällä. Oliko Iirolla tässä joku ajatus mieleen? Tee meille myyntipuhe strategisen johtamisen tärkeydestä järjestöissä. Ihan mikä tahansa toiminta, jos halutaan, että se on tuloksellista, niin se pitää olla myös suunnitelmallista ja osua siihen ympäristöön, mihin näitä voimia sitten kootaan. Ja tästä on kyse strategisessa johtamisessa. Sitten tulee osumatarkkuutta ja kestävyyttä ja myöskin on mahdollisuus sen kautta välttää pahoja sudenkuoppia tai ainakin kokea erilaiset kriisit esimerkiksi vähän kevyempänä kuin ehkä joku semmoinen toimija, joka tekee strategiatyötä huonosti. Eli kyllä se helpottaa elämää ja parantaa menestystä ja voi se innostaakin. Kiitos Iiro. Mika, ole hyvä. Kiitos. Tässä Milla aiemmin puhui tästä omistajuudesta ja siitä myös puhuttiin aiemmin. Ja myös huomasin, että Iiro oli laittanut chattiin tänne kirjallisuutta. Ja myös sekin koskee omistajuutta. Niin mä kysyisin, että miten omistajuutta luodaan järjestökentässä? Jos ajatellaan, että perinteisesti omistajuutta on pyritty tuottamaan vähän hankalin tuloksin kontrolloimalla. Ja sitten liike-elämä keksi niin kuin tulospalkkauksen ja optiot, joilla omistajuutta luodaan. Mutta sitten tässä on vilahtanut ajatuksissa myös tämä niin kuin valta päättää, mutta sitähän ei ole. Jos sitä valtaa ei ole, tai strategia, vaikka strategia olisi paperilla, mutta se ei ole mielissä, niin silloinhan semmoista ei ole, tai se osumatarkkuus on huonoa. Niin mitä omistajuus järjestökentässä voisi tarkoittaa? Kiitos Mika. Kuka haluaisi tähän kysymykseen kommentoida? Olkaa hyvä, että jos jollakulla muulla on, niin mielellään kuuntelen ensin ja mä kyllä sitten myöskin kommentoin mielelläni.
Tiina, ole hyvä. Joo, ainakin itse koen, että ottamalla juuri nämä eri osapuolet mukaan heti alusta asti, jo siinä vaiheessa, kun kerätään tietoa, että mihin suuntaan halutaan kulkea, ja onko se tavoite meidän kaikkien yhteinen tavoite vai jonkun osapuolen tavoite, että ihan monessa eri vaiheessa. Mutta toki sitten, jos puhutaan strategisesta suunnittelusta, niin sitten sitä täytyy viedä askeleita eteenpäin. Ei voi joka vaiheessa toki kysyä ja näin, mutta et siinä ryhmässä on edustettuna sitten nämä eri näkökulmat kuitenkin. Kiitos, Tiina. Haluaako joku viimeisen puheenvuoron tästä asiasta ottaa? Iiro, ole hyvä. Joo, kiitos. Tuossa jo oikeastaan ihan ensimmäiseksi semmoiseen asiaan kiinni, mistä tuossa aikaisemmin jo meinasin sanoa, että tavallaan mikä selittää sitä, minkä takia niin kuin hallituksilla ja toimivalla johdolla on eri organisaatioissa mukaan lukien yhdistysmuotoinen toiminta, niin se valta päättää asioista, niin se on tämmöinen länsimaalainen, Suomessakin sovellettu corporate governance-ajattelu, missä niin kuin uskotaan siihen, että yhtiöllä tai yhdistyksellä pitää olla omistaja tai lainausmerkeissä omistaja. Ja sillä pitää olla oikeus niin kuin määritellä sitä, että millä tavalla se organisaatio toimii, mitä se tavoittelee ja mikä sen tarkoitus on ja raamittaa ainakin sitä. Ja totta kai sitten sen sisällä annetaan tyypillisesti tilaa sitten toimivalle johdolle ja ihmiselle siellä organisaatiossa myöskin määritellä asioita, mutta hyvin vahvasti raamittuu sieltä. Ja nyt sitten niin oikeastaan tämä toimintaympäristön niin kuin nopea muutos on tehnyt sen ja tietyllä lailla niin kuin tarve saada eri sidosryhmät mukaan siihen yhteistyöhön mahdollisimman tiiviisti ja eri näkökulmat eri sidosryhmiltä mukaan juuri sitä varten, että tämmöinen strateginen yhteensopivuus olisi mahdollisimman hyvä jatkuvasti sen organisaatio- ja toimintaympäristön välillä. Ja tämä on oikeastaan kannustanut niin kuin siihen, että tämmöisiä osallistavia työkaluja otetaan käyttöön. Ja tämä omistajuuden tunne, niin se on aika erilainen lähestymistapa kuin nämä perinteiset keinot, missä on tosiaan vähän niin kuin yritetty ehkä tietyllä tavalla pakottaa tai sitten muutoin niin kuin kannustaa ottamaan vastuuta, tuntemaan vastuuta. No niitä on usein hankala saada aikaan, varsinkin tämmöistä psykologista niin kuin omaehtoista vastuuta, niin se syntyy vaan niin kuin sen ihmisen ja kohteen toiminnan kautta ja sen intiimin suhteen kautta. Ja tämä psykologinen omistajuus, se syntyy sitä kautta, että omistajuuden tunne, että ihmiset pääsee vaikuttamaan ja saa tietoa ja pystyy käyttämään omia voimavarojaan siihen toimintaan niin, että he näkevät oman kädenjälkensä siellä toiminnassa ja pystyy niin kuin kokemaan, että tämä osallistuminen tähän toimintaan tukee omaa minäkäsitystä ja tämmöistä pätevyyden ja vaikuttavuuden tarvetta ja saa itsensä kuulumaan siihen toimintaan ja siihen ympäristöön, missä on sitten mukana. Ja tätä ei ehkä ole systemaattisesti pyritty tekemään, mutta sitä vois kyllä tehdä. Ja siihen on olemassa ihan selkeästi työkaluja. Juuri tässä kirjassa se teoreettinen perusta, minkä tuonne linkkasin, niin tälle asialle ja ilmiölle niin kuin löytyy. Ja tässä edellä jo eri puhujat nosti esiin niin muutamia keskeisiä asioita. Niin kuin osallisuus eri muodoissaan, niin jos halutaan yhteistä kokemusta, niin se, että kaikki tiedostaa sitten ja näkee toisensa siinä niin kuin yhteisessä rintamassa tekemässä niitä asioita, niin siitä syntyy se yhteinen kokemus, että tämä on meidän järjestö. Kiitos, Iiro. Meillä tässä aika alkaa pikkuhiljaa olla lopuillaan ja juuri tuo viimeinen lause, että yhdessä näitä asioita tehdä, että saattaa olla, että tämän strategisen johtamisen kehittäminen muutenkin toisi järjestöjä yhteen.
eri kentiltä ja sitä kautta pystytään jatkamaan yhteistyötä Pellervon taloustutkimuksen kanssa ja tosiaan ei jätetä tätä hyvin alkanutta keskustelua tähän, vaan jatketaan sitä eri foorumeilla. Kesän jälkeen uteliaiden kehittäjien kahvitauko keskiviikkona 19.8. kello 9-11 jatkaa näiden teemojen parissa, mutta meidän ei tarvitse odottaa edes kesän yli, sillä voimme jatkaa esimerkiksi keskustelua uteliaiden kehittäjien vertaisverkostossa. Mika laittaa tuonne siitä linkin. Toivon, että te kaikki osallistutte siihen keskusteluun ja jos teillä on jotain muita foorumeita, joita suosittelisitte meidän työpajan jäsenille, että mihin mennä mukaan ja missä jatkaa tätä keskustelua, niin laittakaa tuonne chattiin tai tämän tapahtuman, Facebook-tapahtuman oheen, jonne myös tulee tästä työpajasta muodostunutta tietoa mahdollisimman pian. Myös tämä nauhoite tästä työpajasta tulee julkaistuksi Kukunorin YouTube-kanavalle, niin kannattaa seurata sitä. Sinne tulee sitten uutinen siitä, kun tämä on julkaistu. Suuret kiitokset kaikille teille osallistujille. Olen erittäin iloinen, että näin moni osallistui työpajaan tärkeästä asiasta. Suuret kiitokset Iiro Jussilalle siitä, että olemme yhteistyössä Pellervon taloustutkimuksen kanssa voineet lähteä tälle tielle järjestöjen strategisen johtamisen kehittämiseen. Tämähän ei tähän lopu, vaan tästä lähdetään eteenpäin. Kaikki nämä slaidit, joita tänään on ollut, niin julkaistaan myös teille Kukunorin nettisivujen kautta, että tuolla Propellipäiden somessa ja uteliaiden kehittäjien vertaisverkostossa, joten kannattaa sitä käydä sieltä katsomassa. Ja toivotan kaikille erinomaista kesää ja palataan tähän asiaan heti tämän työpajan jälkeen. Oikein hyvää kesää kaikille ja suuret kiitokset.